Hei vaan jälleen täältä pohjoiselta kalottireitiltä. Tänään 28. päivä 9. ja 2016. Tämä paikka on Meekonjärven autiotupa ja takana Meekon vaara. Hienon näköiset maisemat. Siinä vuorella Paskahussin takana on luonnonsuojelualuetta ja siellä Meekonjärvi. Ja tämän päivän retkikohteena on tämä kyseinen Saitavaara. Nousee liki 1000 metriin. Noin 2,5 kilometriä matkaa sinne, eli nousua se 400 metriä. Todennäköisesti täytyy nousta tuon vuoren takakautta, eli itäreunaa pitkin ylös vuorelle, jossa sitten UKK:n muistomerkki sijaitsee. Suku velvoittaa käydä hieman kahtomassa sekin paikka. Perimätieto kertoo, että ukki olisi ollut Urho Kaleva Kekkosen pikkuserkku. Ja hieman tätä maisemaa tässä samalla. Ja hieno 6 hengen autiotupa. Olofiilis, ilmakin ihan hyvä. Hieman tuulee kyllä kovasti. Veikkaisin tämmöistä ehkä 10 metriä voi olla suurin piirtein ajoittain tämä tuuli. Eli sade asuu sen takia päällä hieman kahisee mukana, mutta ei sitä koskaan tiedä, vaikka alkaa sateetkin tulemaan vielä tässä tämän reissun aikana. Eli sinne siis. Nyt on yhden miehen retkikunta saavuttanut Saivaaran koillisrinteen. Puoli tuntia on matkaa tehty Meekonjärven erätuvalta, autiotuvalta. Ja kuten huomaatte, ehkä lähdin vähän turha aikaisin nousemaan Saivaaran rinnettä ylöspäin, sillä nousu on aika jyrkkä. Välin pääsee nelinkontin menemään rinnettä ylös. Siellä se ehkä se helpompi polku sitten jostain löytyy. Porojärven nätit maisemat avautua tässä takana. Mikäs täällä ollessa? Ei auta kun pipo päähän ja matka jatkuu. Yhden hengen retkikunta on saapunut tuolta itäreunasta. Sieltä se polku löytyy, mikä oli suhteellisen helppokulkuinen. Nousua toki joka askelmalla, mutta ei ihan älytöntä kivikkoa. Muutama tiukempi kallion nousu siellä sitten oli. Ja olemme täällä Saitavaaran huipulla. 998 metriä merenpinnasta. Ja nyt kun nostetaan ylös hyppään, niin tonnissa ollaan. Ennen sumun peittämistä. Ja tässä kameraa otetaan tästä takana olevasta huipusta paremmin. Ja minun kivi on tällä hetkellä Saitavaaran ylimpänä 1000 metrissä. Mutta katsotaanpas mitä muuta täältä löytyy. Kuten näkyy, sumu on peittämässä alla olevan laakson, jossa Meekonjärven autiotupa siis sijaitsee. Myös tuon sumuverhon takana tuolla on valta Lapinpöllön tietä suurin piirtein 25 kilometriä, jossa eilen sitten huiputimme sen vesisateessa. Tänään siis tämä Saitavuori. Ja tämän takiahan tänne tultiin. Toki myös maisemien takia.
kävellään vielä tuohon reunalle katselemaan jyrkännettä. Jyrkänteet on kyllä tosi hulppeet tuossa vasemmallakin puolella. Porolauma oli tuossa niin nousua. Kaikkeen nekin pääsevät. Ja näitä papanoitahan on pitkin tätä Lappia kyllä joka paikassa. Taitaa olla kielekkeelle vielä matka. Ja tuossa vasemmalla puolella tätä kukkulaa siellä se Kilpisjärvi on suurin piirtein 30 kilometrin päässä, jonnekka ehkä ylihuomenna sitten takaisin saavumme. Hienoja railoja. Katsotaanpas näkyykö täältä huipulta autiotupa, josta meidän matkamme alkoi. Tai minun matka alkoi. Toki myös teidän katsojien. Tämä on se Saitovuoren nokka. Toki tuostakin ihan alas pääsisi. Mutta parempi kuin ei lähde sieltä, sillä varmasti on tiukat rinteet. Ei taho ihan mökki erottua, mutta kyllä se tuossa suunnassa on. Kyllä. Ja sen takana siis Meekonvaara. Ja sen takana Halti. No niin, sumu alkaa valtaamaan tämänkin kukkulan. Joten ei auta kuin kääntyä takaisin. Avataan rusinapurkki ja ottaa hieman energiaa ja olla sitten taas. Tunti tänne suurin piirtein meni tuolta alhaalta, joten ei tämä niin kaukana ole, jos tällä suunnalla olette, niin kannattaapi tulla käymään näihin kuvia, näihin tunnelmiin.